Tervetuloa taas tonne Aasofta ja Mopopajalle. Tässä videossa päästään vihdoin ja viimein asentamaan tuo itse tehty sylinteri tuohon Minarelli alakertaan. Nyt tässä olisi vielä yksi inhottava homma eessä, eli tämä männärenkaan katkostapin paikka pitäisi siirtää. Eli nyt se männärenkaan katkoskohta sattuu justiinsa tuo P-huhteluaakon reunaan. Ja nyt itse asiassa se ei haittaa, jos se katkoskohta on niinkö keskellä tämmöistä kapeaa huuhteluaukkoa, mutta jos on näin reunassa ja tämä aukko on vielä näin leviä, niin tästä luultavasti tulee ongelmia, eli se ottaa sitten kiinni se männänrengas näihin aukon reunoihin ja katkii. Niin mun pitäisi nyt jollain konstilla poistaa se vanha tappi ja porata uusi reikä tuohon keskelle tätä pienintä huuhtelua ja laittaa uusi tappi sinne. No niin, mä pähkäilin vaikka kuinka kauan, että miten mä saan hiottua sen vanhan tapin pois ilman, että mä naarmutan tätä männänrenkaan urroa, niin tässä on nyt se ratkaisu, eli mä sorvasin tällaisen kupiin ja tuo reuna estää, ettei tämä laikka naarmuta tuota uraa alareunaa, kun se on pahempi, jos se naarmuttaa sitä alareunaa. Tämä yläreuna ei ole niin paha, kun se alareuna on tiivistepinta sille renkaalle. Sitten mulla on tässä tämmönen Dremelin timanttila. Tällä nyt sitten kokeillaan hinkuttaa se vanha tappi pois. Ja sehän onnistuikin odotettua paremmin. Ei tullut yhtään naarmua tuohon uraa alareunaan. Mulla on tässä tää 40 samurai vanha mäntä, niin mä uhraan tämän ja otan tommosen tapiin tuolta. Olipa heikko. Joo, eli tässä on tämä tappi ja sitten mulla on tässä 1,5 millin poraanterä ja eli tää tappi on noin 30 mikrometriä isompi. Joo, mä porasin tämmösen testikappaleen ja sillä 1,5 millin terällä tuleekin liian väliä reikä, että se menee liian helposti tää tappi sinne. Johtuu varmaan siitä, kun se pora heiluu jonkun verran siinä, niin siitä reiästä tuleekin vähän isompi. Sitten löytyi tämmönen, mä oon joskus tilannut tämmösen mini-porasarja. Tosta kun otti tuo 1,4 terään, niin sillä tuntuisi tulevan aika tiukka sovit, että se pitää hakata sinne. Joo, nyt se Athenan mäntä olisi valmis poraattavaksi ja hirvittää kyllä, mutta eikä tässä aatakko pistää kädet ristiin ja porata. Jos se reikä on liian väliä, niin se tappi lähtee irti ja kone hajuaa. Jos se on liian tiukka se reikä, niin ei varmaan tykkää tuo mäntäkään ja ei saa naarmuttaa tuota männänrenkaan urroa. Totta kai se reikä oli liian ahas ja tuo mäntä olisi varmaan halennut, jos se olisi sinne väkisin hakannut. Ja sitten mä joutuin nykäisemään sen ulos ja sitten rassaamaan sitä reikää vähän isommaksi ja sitten se meni se tappi sinne jotenkin. Mikään täydellinen siitä ei tullut, mutta kyllä mä uskoisin, että se pysyy siellä. Joo, ja sitten seuraava operaatio on keventää näitä pakoaukon välisiltoja. Ne menee niin kuumaksi, niin sitten ne turpuaa ja hirttää kiinni siihen mäntään, niin niitä pitää jonkun 0,1 milliä hiuva. Eli ihan kevyesti vaan tällä.
Nyt sinne menee tää 0,2 millin liuska. Sitten mä vielä pyöristän nuo pakoaakon reunat. Nämä pakoaakon reunat saa pyöristää aika reilusti. Parantaa männänrenkaan kestoikää ja sitten se myös parantaa niiden pakokaasujen virtausta. Mutta näitä huuhteluaukkojen reunoja ei saa pyöristää muuta kuin ihan tosi kevyesti. No niin, nyt vihdoin ja viimein ollaan siinä vaiheessa, että mä voin alkaa asentamaan sylinteriä tuohon moottoriin. Mulla on tässä kaikki nämä sylinteriin liittyvät osat ja nämä on tosiaan nyt kaikki itse tehty, paitsi tää mäntä. Sitten vähän muita juttuja, mitä mä tein tai en kuvannut, niin tähän vesitilan kanteen piti tehdä tähän kylkeen tämmönen nippa. Eli se viiliä vesi tulee sisään tästä tuosta noin. Ja sitten siinä on ilmausruuvi ja sitten tiivisterengas tällä ulkokehällä. Sitten tähän sylinteriin joutui myös jyrsimään tänne tilaa näille kiinnityspulteille. Eli näille, mitkä menee tuohon moottorin lohkoon. Niin nämä muttarin kannat tulee sitten tänne poteroon. Ja sitten alkaakin semmonen erikoinen vaihe, että ei tarvi nyt tehdä, toivottavasti ei tarvitse tehdä enää mitään itse, vaan nyt vaan asennetaan nämä itse tehdyt osat. Veikkaa, että jotakin joutuu kuitenkin viilaamaan. Ekana tiiviste. En suosittele laittaa vanhaa tiivistettä, mutta laitan kuitenkin. Sitten laitetaan nämä sisemmät kiinnikepultit ja näissä on nyt erikoista se, että tämä kiire on M7/1 ja näitä ei kovin monesta paikkaa löydy, mutta mä säästin näitä pultteja joskus yhdestä Volvon jakopäärempasta, niin nyt tänne tulee käyttöön. Sitten jonkun verran piti rälläköidä tätä kantaa matalemmaksi. Tuossa sylinterin alaosassa on tollanen rinkula, mikä ei normaalisti kuuluisi olla siinä. Ja mä jätin se siihen siksi, kun mä en ollut varma, että pitääkö mun vielä sorvata tuota sylinterin yläpäätä. Ja tuosta rinkulasta sen saa siis kiinni siihen sorviin helposti. Ja sen takia tuo mäntä oli älyttömän vaikea saada tonne, kun se rengas otti kiinni noihin teräviin reunoihin. Ja mä sitten myöhemmin sahasin pois tuon rinkulu. Hyvin näyttäisi mäntä huilaava. Nyt mulla ei ollut tarpeeksi niitä Volvo M7-pultteja, niin mulla on tämmöset itse tehdyt vaarnaruuvit, mitkä oli siinä edellisessä sylinterissä. Joo, sylinteri on nyt paikalla ja
sitten mitata, että paljonko on puristussuhe. Eli laitetaan mäntä yläkohtaan. Pitäisi tietenkin oikeasti vähän tarkemmin kuin silmämääräisesti, mutta tämmöistä tämä virittely tahtoo olla. Sitten laitetaan tuohon reunalle vaseliinia, ettei ne männänrenkaat tai se männänrengas vuoda sieltä niitä mittaöljyjä. Sitten laitetaan öljyä sen verran, että pari tulpan kierrettä peittyy. Niin. No, eli sinne meni 3+1 millilitraa. Eli palotilan tilavuus on 4 kuutiosenttimetriä. Ja sitten lasketaan iskutilavuus plus palotila jaettuna palotilan tilavuilla. Eli puristussuhe on tuon verran ja se on oikeastaan matalampi mitä mä suunnittelin, mutta ei paha, että tuon pitäisi olla aika ok. 14,5 olisi ollut parempi. Laitoin kannen tiivisteeksi pelkkää tiivistemassaa ja yleensä nuo kannet on pitänyt, kunhan niitä ei kiristä liian tiukkaa ja ne pinnat on tasaiset. Mutta myöhemmin mä sitten tajusin, että aika epävarma tuo on tuo pelkkä massa. Ja sitten tsekataan paljenvälyys tinalangalla. Eli paljonko jää tilaa tonne männän ja kannen reunan väliin. Semmonen minimiarvo on noin 1,5% moottorin iskun pituudesta. Eli kun tää Minarellin iskun pituus on 39 milliä, niin silloin se on joku 0,45 se minimiarvo. Jos se välyys on liian pieni, niin sitten mäntä osuu kanteen korkeilla kierroksilla. Ja jos se on liian iso, niin sitten se moottori menettää tehoja ja saattaa nakuuttaa herkemmin. Ja tässä se välyys oli nyt vähän epätasainen, mutta mä sitten myöhemmin sorvasin sitä paremmaksi. Sitten mulla tuli niin tiukat välykset tonne, että se vesitila ei mahtunut tuohon kannenpulttien ympärille, niin mun piti jyrsiä noista pulteista vähän pois. Ja sitten joka kerta kun nuo pultit irrottaa ja ne menee sekaisin, niin sitten pitää jyrsiä taas uudestaan. Sitten tuo vesitilan kannen kierre piti tiivistää ja mä en joutanut sorvaamaan siihen urraa tuolle O-renkaalle, niin siihen piti sitten kasata niitä ja toivoa, että se pitää. Ja sitten noita vesinippoja piti viilata nurkista, kun ne osuu toisiinsa, kun kiristi tota kantta ja se oli semmonen kiva yllätys siinä sitten. Viimeisenä kiinnitin tuon pakoputken adapterilaipa ja siinä oli vähän kysymysmerkki, että saako sitä varmasti tiiviiksi, että se vesi ei vuoda tuonne pakoaukkoon tai toiseen suuntaan. Mä sitten hioin nuo pinnat tasaiseksi niin hyvin kuin pystyi ja sitten mä ajattelin, että mä laitan siihen sellaista ultrakopperi-tiivistelmassaa, mikä kestää lämpöä, mutta mulla ei tietenkään ollut sitä, niin mä laittoin normaalia massaa. Niin, nyt olisi tää moottori yläkerta kasassa ja hienolta kyllä näyttää. Sitten mä laitoin myös tämän vesipumpun tähän. Mutta nyt pitää avata tää kytkinkoppa, kun mun pitää tukkia täältä se alakuperäinen vesikanava. Kun muuten se pumppaisi täältä sitten tuolta vuotaisi sitä alakuperäistä kanavaa pitkin. Sitten mä vaihan myös kytkinlevyyttähän, kun tässä luisti kytki viime vuonna. Mä otin jo öljyt pois. Mulla on tässä tämmöset ihan pirujääkät Italkitin kytkinjouset, mutta se silti luisti se kytkin näilläkin. Vaikka tehoja oli vaan se 11 heppoa. Nyt tässä AM6 on silleen, että ne vakiojouset kannattaa vaihtaa jääkempi jo, vaikka olisi pelkästään tehaari. Kun mulla oli joskus semmonen X-limiitti, niin siinä luisti kytkin pelkällä tehaarillakin. En silloin tajunnut sitä, että mistä se johtuu.
Olisi saanut kiihtyvyyttä lisää, jos olisi laittanut jääkemät kytkinjosta. Katsotaanpa, vanhan kytkillyvyn paksuus on 2,93 ja uusi on 2,95. Eli ei paljon mitään eroa. Ja nämä on tietääkseni yli 10 vuotta vanhat. Joo, saattoi olla turhaa, mutta laitetaan nyt kuitenkin. No niin, mä sorvasin tämmösen tapiin. Se menee tuon alkuperäiseen vesipumpun reikään. Sitten vaan tiivistemmossalla se kiinni tuon. Kiitoksia taas katsomisesta ja seuraavassa jaksossa mopo onkin jo melkein kasassa, mutta sitten puuttuu yksi tärkeä osa, eli pakoputki. Ja seuraavassa jaksossa tehdään pakoputki. Eli ensi kertaan.